Niin.
siinä nyt loputti antenissa valot. Koettakaa saada se päälle. Pitää ruututtaa sitä nappia. Siitä varavilta lähteestä. Niin ota siihen joku kaveriksi ja varmaan joskus voi puhuta. Jos tämän näpyttää sitä varavilta useammin. Se on hyvä. Se on se nyt vähän. Kyllä yhtään sitä katsottu tästä. Niin, että nythän tää on tasasti. Hyvä Suomi! Jos minun kokeilla käynnistää se fokus uudestaan. Joo.
se on sun fokus. Kukaan seuraavainen jälkeen nyt ei pakkuja. Ei meidän tarvitse päästä sinne klaudiin. Riittää nyt osuttaa. Hyvä saada kausi niin yhteistä. Sieltä on joku samaan aikaan. Hyvä Suomi! Tällä välillä ei ole ollenkaan. Puolissa arvaa. No, ja jännityksiä.
Eli homma alkaa. Iso numero käsityössä, I picked them so lisää
Hyvä Suomi! Noniin. Nyt saa. Ei!
Suojaaminen ei nyt oikein saada.
Hey! Loistavaa, että mun ei tarvitse ottaa kone. Uittaa se.
Hyvä Suomi! Joo, puhuttiin.
Eteenpäin heti sieltä.
Hyvä Suomi! Niin, on tehnyt sen oman rauhan. Joo. Vuokraskuissa käyttää 70 €. Ei näin tiedä myös vielä.
No niin. Kyllä. Se olisi kyllä. Se on vähän epävarmaa. Joo. Ai niin, avoin lippu. Voiko ostaa semmoisen niinku kausikortin hinnan? Hyvä, hyvä! Suomi! Palataan sitä pitkää istutään ja puheenjohtajasta. No nyt on kyllä ensimmäinen.
Joo.